tytti sairastaa. On tiistai. Tytillä on yskä, kuumetta, nuha ja kurkkuun sattuu. Hän ei mene tänään kouluun. Ruoka ei maistu. Tytti juo kuumaa mehua ja nukkuu. Hän laittaa viestin opettajalle. Hei opettaja, olen kipeä. En tule tänään kouluun. Lepään vielä huomisen päivän. Jenni lupasi laittaa minulle WhatsAppilla kotitehtävät. Toivottavasti pääsen torstaina kouluun. Tytti. Opettaja vastaa. Kiitos kun ilmoitit. Katso video Suomen luonnosta tästä linkistä ja kirjoita minulle WhatsAppilla, mitä eläimiä videolla näet. Parane pian, Pirkko. On keskiviikko aamu. Tytti herää ja katsoo kelloa. Se näyttää 8.45. Hän venyttelee ensin ja mittaa sitten kuumeen. Kuumemittari näyttää 36.6. Yskittää ja nenä vuotaa vielä. Tytti lähtee apteekkiin. Apteekissa tytti ottaa vuoronumeron. Pian tulee hänen vuoro ja hän menee palvelutiskille. Hei, kuinka voin auttaa? Olen ollut 2 päivää kipeä. Kuumemittari näytti tänään 36.6. Mutta minulla on vielä kurkkukipua ja nuhaa. Oletko käynyt lääkärissä? En. Mennään katsomaan itsehoitotuotteita. Farmaseutti neuvoo sopivien tuotteiden valinnassa. Tytti ostaa nenäsumutetta ja yskän lääkettä.